No niin. Eli tässä videossa mä pelaan Among Usia. Okei, mä oon crewmate. Mä siis pelaan ihan random tyyppien kanssa, että en tiedä keitä nämä on. Hyvä, tää player speed on hyvä. Aika helposti noin. Okei, vähän outoa, että meni tolleen 2 kertaa putkeen vielä. Hiik. Mua ärsyttää, kun mä en niinku tässä pelissä osaa yhtään varoa näitä tyyppejä, että mä niinku vaan kuljen täällä ja sit mut tapetaan joka kerta. Että mä nyt yritän pelätä näitä enemmän, koska sitä pääsen ehkä karkuun. Enkä vaan tee näitä taskeja. No niin, mun pitää juosta. No vaikka toi. Ei se haittaa, vaikka toi vähän menee tolleen. Tolleen käy aina. No niin, nyt mä oon kuollut. Kiva. Hihi, mun ruumis löydettiin, enkä mä vieläkään saanut tehtyä sitä taskia. No niin, mä kuolin, tosi kiva. Adminissa. Kuolin adminissa. Kuuluukohan taustaääniä? Jos kuuluu, niin joo. Mutta jos ei kuulu, niin sitten mun veli oli impostor. En pelaa sen kanssa, pelaa omia pelejänsä yksin. Tai niinku siis niin, pelaa omia pelejänsä. Ja se oli tosi hyvä impostor kuulemma. Oikeesti. Tää peli ei oo hirveen. Tuo on oikeesti tosi ärsyttävää, jos joku tekee tolleen. Mä en ikinä tee tolleen, paitsi nyt. Okei, mä oon nyt vähän eri mapissa. No niin, tää alkaa ehkä. Joo, alkoi. Crewmate taas. Okei, täällä on yksi impostor. Vai imposter? No ihan suomeksi se sanoo. Jos kirjoitetaan impostori, kaikki kirjoittaa se aina imposter. Mä en osaa tehdä näitä, koska... No niin, mitä mun pitää tehdä? No niin, ei lähe. Ne. Dung. Mene. Apua, mitä mun pitää tehdä tuolta? En mä osaa, en mä ikinä tehnyt tällaista. Mene taaksepäin. Sori. En osaa. Tosi kiva. Liian vaikeeta, kun en mä pelannut tätä mappia tyyliin ikinä, koska tää ei ole niin hyvä. Mut okei, toi oli helppo. Nää on vaikeita juttuja. Aha. No niin. Missä se oli? Oikeesti aina. Okei, mä uskon, että se on toi orange. On vaikea puhua englantia. Kaikki puhutaan sitä. Joo, pelataan uudelleen. Ei pelatakaan.
tuo peli. Sama kenttä taas, mutta kun tää on tosi vaikea. Siis katsoa, että mä tykkään sitä yhdestä, missä me ei ole vielä pelattu. Tykkään sitä ihan vieruus, siitä kaikista isoimmasta. Hihihi, no niin, nyt on 6/6. No niin. Mä en tuu ikinä ole impostor. Aha, tuolla on. Niin. Oi. No niin. Ehkä kuolin. Ah, en. No niin. Joo. Kiva, en kuollut. Eli se ei oo toi ton värinen. En ei se ollut edes täällä. Joo, en kyllä. Kuulettekohan te edes kovinkaan hyvin, miten puhun? No niin, tosi hyvä. En saanut tätä auki. No niin. Mitä? Okei. Okei, on paljon kivempi kuin OK. OK. Joo. Green. Kaikki varmaan potee sitä. Moikka. No, joo. Nyt kävi näin. Mut kaikki ei potenut sitä. No, tosi hyvä. No niin, moikka!